Ja sitten lähtee. Niin. Tää on sellainen karvanen, mikä on monessa perheessä nostettu pöydälle. Vittu. Poliisi. Poliisi, mutta... Jeesus, taas logiikkaa. Tää sanoo... Mun perus... Tulihan se sieltä. Tän sä ainakin tiedät. Tänne voi mennä, jos ei... halua nukkua veneen alla. Hoive. Huone. Oikein. Tääkin on ihan helppo tää seuraava. Tällaista tarvitaan, jos joutuu tukalaan tilanteeseen. Taneli. No varmaan hermojakin joo, mutta sellainen sinipukunen. Aika. Mikäs se vastaus oli? No niinkin helppo kuin poliisi, mutta eihän Ismo sitäkään tiennyt. Ismo, mihin sä meet? Vankilaan. Tuun kohta takaisin. Vessaan. Taas tulla vähän jännät paikat. Ei kun.